Sitä tapahtuu kaikille. On ollut tarkoitus puhua ystävälle tai tutulle, jota et ole nähnyt tai puhunut pitkään aikaa, mutta nämä hyvät aikomukset eivät koskaan käynyt teoksi. Jopa sosiaaliset perhoset, ne joita varmasti teillä kaikilla on, voivat joskus huomata, että työ, perhe tai muut velvollisuudet tekevät ulos menemisestä hyvin vaikeaa. Mutta entistä ekstroverttisemmat keskuudessamme heittomerkeissä tekevät aikaa ihmisille, jotta saa pidettyä kontaktia heidän kanssaan. Kiireisillä introverteilla on taipumus sanoa itselleen, huomenna, ehkä tänä viikonloppuna, ennen kuukauden loppua varmasti. Ja ennen kuin minä edes tajuan, vuosi on kulunut ilman puhelua tai WhatsApp-viestiä, ja se henkilö, joka kerran tuntui niin tärkeältä minulle, on nyt vain kuva Discord-serverilläni. Tuntematon muukalainen toisin sanoen. Jos olet introvertti kuten minä, tai jos sinusta tuntuu, että olette tuttu muukalainen tässä skenaariossa, niin tämän mallin pitäisi olla liian tunnistettavissa. Mutta mitä asialle voidaan tehdä? Miten introvertti murtaa syklin tai vielä paremmin lopettaa se ennen kuin se alkaakaan? No, te kauniit ihmiset, joita minä en tunne, minäpäs kerron teille, koska olen niin cool dude. Toi kuulostaa hirveän huonolle, koska tarkoitus ei ole kumminkaan näyttää tai olettaa, että mä olisin mikään niin kuin paras asiantuntija tästä asiassa, vaan enemmänkin, että mulla on tästä käytännön kokemusta, mutta miksi mä kirjoitin ton noin, en tiedä, mun ajatus juoksee vähän miten sattuu. Elikkä ensimmäisenä on vain, että miksi sit vain laita viestiä tai soita heille. Tää kuulostaa yksinkertaiselta ratkaisulta. Jos haluat pitää yhteyttä jonkun kanssa, pysy yhteydessä. Yksi puhelu, viesti, kommentti tai mikä vaan ja ongelma on ratkaistu. Loppujen lopuksi 24 tuntia päivässä ja 168 tuntia viikossa voit varmasti säästää niistä 5 minuuttia ystävällisiä, eikö? Todellisuus on tietenkin paljon monimutkaisempi. Vaikka ekstroverteilla ei ole juurikaan vaikeuksia ylläpitää paljon enemmän pintatasolla porukkaa, mutta silti mielekkäitä ystävyyssuhteita, introvertit näkevät usein selkeämmän eron syvien sielullisten suhteiden välillä, joita heillä on ollut. Vaikka ekstroverteilla ei ole juurikaan vaikeuksia ylläpitää paljon enemmän pintatasolla, mutta silti mielekkäitä ystävyyssuhteita, introvertit näkevät usein selkeämmän eron syvien sielullisten suhteiden välillä, joita heillä on ollut heidän todellisten ystäviensä kanssa, ja loistavien, mutta lopulta kertakäyttöiset vuorovaikutukset, joita heillä on ollut pelkästään tuttavien kanssa. Ja kun joku, joka on introvertti, on luokitellut todelliseksi ystäväksi, näyttää olevan vaarassa joutua tuttavaksi alueelle. Tiedättekö, melkein vähän niin kuin se vanha kunnon friendzone, mutta kaveruuspuolessa. Introvertti voi alkaa herättää syyllisyyttä, jopa häpeää ajatuksesta luopua ystävästään. Tämä syyllisyys voi joskus pakottaa introvertin tekemään harppauksen logiikassaan, mutta yhtä usein syyllisyydestä seuraa ahdistuneisuus, pelko siitä, että kyseinen henkilö on ottanut pitkän hiljaisuuden todisteeksi siitä, kuinka hatara heidän ystävyytensä on ollut kyseiselle henkilölle, tai vielä pahempaa, tahallisena huijauksena. Niinpä pyrkiessään välttämään pitkän viivästyneen viestinnän synnyttävät kiusallisuudet, introvertti voi halutessaan antaa ystävyyden kuolla hiljaisen, pitkän, hitaan kuoleman. Toi kuulosti hirveän pelottavalle, miksi mä sanon sen noin, koska ei se tietenkään kuole. Koska se ei mikään niinku kirjaimellisesti, tai kaikkihan me joskus kuollaan kirjaimellisesti, mutta pointti oli siinä, että se kaveruussuhde, eli semmonen niinku ei fyysinen asia kuole. Sosiaalinen mediahan on vaikka Facebook, Twitter ja Instagram ja näennäisesti loputon joukko sovelluksia, joita meillä on nyt käytettävissä, ovat näennäisesti tekemässä jonkun menettämisestä anakronismin. Sosiaalinen media voi aiheuttaa niin paljon ongelmia introverteille kuin se myös ratkaisee. Nimittäin vaikka sosiaalista mediaa voidaan käyttää aktiiviseen kommunikointiin jonkun kanssa, suoraviestitä Twitterissä tai kommentoimalla jonkun esimerkiksi Facebook-seinää, liian usein alku lisää ystäväksi tai followaus on viimeinen vuorovaikutus, jonka kaksi ihmistä kokee. Joten vaikka teoreettisesti yksi on edelleen kosketuksessa tähän toiseen henkilöön, saatat lukea päivityksiä ystävän elämästä joka päivä, näitä kuvia useita kertoja viikossa. Ja tämä passiivisen ihmisen elämän kulutus voi johtaa vain edelleen vieraantumiseen. Loppujen lopuksi osa itsestämme on, jonka jaamme sosiaalisissa medioissa, myös meistä, jotka näennäisesti elävät siellä kuten minä, on vain pieni osa elämäämme, ja se on omiaan muodostamaan voimakkaasti vääristyneen kuvan siitä, keitä me olemme niille, jotka eivät tunne meitä läheisemmin. Joten kun kaksi ystävää, jotka säännöllisesti näkevät toisiaan kasvatusten, puhuvat keskenään puhelimitse tai jopa keskustelevat keskenään Facebookin tai muun sosiaalisen median sovelluksen kautta,
He voivat nähdä toistensa sosiaalisen median profiilit vähän enemmän kuin oheislaitteena. Introvertti, joka on jo kauan lopettanut tämän suoran yhteyden, on vaarana olla ystäviä sellaisen kuvan kanssa, joilla ei ole todellista perustaa. Instagram-kuva yöllisestä kaupungista saattaa aiheuttaa sen, että introvertti ei lähde ulos päättelemällä, että henkilöllä on täysin sosiaalinen elämä ilman, että kuva voi olla poikkeus tämän kyseisen henkilön, joka postasi tämän elämässään. Yksi hullu ilta muuten rauhallisessa olemassa olossa. Ja sitten totta kai tämä tuttu tilan päivitystä jatkuvaa virtaa Facebookissa voidaan pitää merkkinä siitä, että henkilö on liian kiireinen, ettei häntä kehtaa lähestyä. Sen sijaan, että joku haluaisi murtaa kyseisen henkilön yksinäisyyden, joka oli hänen aikomus tällä postauksellaan. Ja sitten on totta kai nämä reilunsaan ystävät. Niminen tweet voi osua sydämeen, kun se oli tarkoitettu vain pilana. Kaikki nämä väärinkäsitykset voitaisiin selvittää lyhyellä viestin vaihdolla, mutta taas introvertin syyllisyys ja ahdistus estävät häntä aloittamasta keskustelua. Yhteyden pitäminen ei ole pieni asia introvertille, ja sosiaalinen media voi olla yhtä lailla haitta kuin apu. Joten mitä me voidaan tehdä? Mitä minä esimerkiksi voin tehdä asialle? Koska olenhan myös introvertti. Sen takia mä teen tämän videon. En mä tiedä, miksi mun piti todeta uudestaan, mutta ensinnäkin on tärkeää muistaa, että kaikki ystävyyssuhteet eivät ole vaivanarvoisia. Saattaa olla täysin pätevä syy siihen, miksi et koskaan halua nähdä tätä henkilöä uudelleen. Oletetuksi ystäväksi, joka oli heijastuksen jälkeen vain myrkyllinen vaikutus elämääsi esimerkiksi. Tällöin ei ole tarvetta tuntea syyllisyyttä, kun haluat säilyttää etäisyytesi. On myös tärkeää muistaa, että introvertille pieni läheisten ystävien piiri voi olla ainoa henkisesti hoidettavissa oleva määrä tuttuja, jota mulla on todellakin, mulla ehkä tyyli, jos mä poistasin kaikki mun turhat numerot mun puhelinluettelosta, ei nyt puhelinluettelosta, mutta tiedätte mitä tarkoitan, kontaktilistasta, niin sinne ehkä jäisi parhaimmillaan ehkä 6-7 numeroa, ja se vaan saa näyttää mut todella säälittävää. Jos sinusta tuntuu olevan pakko tarjota jonkinlaista selitystä pitkän hiljaisuuden jälkeen, vain yksinkertainen anteeksipyyntö ja toteamus, että et ole hyvä näissä asioissa. Ystävä, joka oli kerran lähellä, tuntee sinut riittävän hyvin ymmärtääkseen, ettei henkilökohtaista pahaa ollut mielessäsi, ja ennen kuin tiedät sen, yhteiset kiinnostuksen kohteet ja historia voittavat menetetyn ajan kommunikoinnissa. Ja jos ystävä ei ollut koskaan niin läheinen, kysy itseltäsi uudelleen. Haluatko todella kokeilla uudelleen ystävyyttä, vai teetkö sen vain väärin sijoitetusta syyllisyyden tunteesta? Introvertti ystävyyden ylläpito on kuin treenausta tai urheilua. Se ei koskaan menetä juuri sitä työn tunnetta, mutta niin kauan kuin joku ei aseta yhteydenpitoa liian pitkäksi ajaksi sivuun, sen ei myöskään tarvitse olla urakka. Ja aivan kuten hyvä treeniohjelma, ystävyyden ylläpitämisen ei tarvitse kuluttaa elämääsi. Muutama minuutti päivässä, joka on vietetty kommentoimaan ystävän Instagram-kuvia tai Facebook-päivityksiä, voi olla kaikki tarvittava vuorovaikutus, jotta tuntuu olevan tarpeeksi sidoksissa siihen, että laajemmat vuorovaikutukset, kutsu kahville tai pitkä Discord-keskustelu, tuntuvat vähemmän monumentaalisilta tapahtumilta ja enemmän jokapäiväisen elämän orgaaniselta kasvulta. Vaikka yksi viesti täällä tai nopea kommentti ei ehkä kuulosta kovin paljolta, se voi olla tarpeeksi rikkoa tutun muukalaisen sykli ennen sen käynnistymistä. Kiitos muuten, jos katsotte tänne loppuun asti, ja tää tosissaan ei ole enää millään tavalla käsikirjoitettua juttua, mä vaan päätän tähän loppuun vähän selittää, että miksi mä halusin tehdä tämän videon, koska mua vaan on hirveästi kiinnostanut aina niin kun puhua näistä fiiliksistä, mitkä mulla on ollut juurikin, koska introvertti olen, ja mä haluaisin myös kuulla teidän, että onko teillä ollut tämmöisiä samanlaisia fiiliksiä joskus, tai jos ette ole introvertti mielestäni, vaan olette extrovertti, tuntuuko, että tunnet jonkun tämän tyyppisen tyypin, koska mua kiinnostaa tietää, että kuinka paljon näitä niin kuin ihmisiä oikeasti on täällä, ja tämän videon tarkoitus ei ole mitenkään opettaa tai korjata kenenkään niin kuin elämää, vaan tää on vaan niin kuin mun omia näkemyksiä siitä, että miltä niin kuin tuntuu olla niin kuin introvertti tässä tilanteessa. Ja kiitos, jos tosissakin tykkäsitte, että mä tykkäsin tehdä enemmän tämmöisiä videoitakin, koska pelivideoiden tekeminen ei ole nyt pitkään aikaan oikein maistunut mulle, ja mä olen enemmän innostunut kirjoittamaan mun typeriä plörräyksiä vaan niin kuin paperille, ja joskus niistä syntyy tällaisia, että kertokaa ihmisiä, jos te haluatte nähdä lisää tällaisia, ja mä kyllä teen mielelläni, jos te olette vaan valmiita katsomaan niitä, joten ei kai tässä oikeastaan muuta, ja muistakaa pysyä oikein kauneina, ja nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi moi!